Tervetuloa Sipaitkeppalle. Viime kerralla tosiaan meillä jäi tämä puhaltimen laiton jälkeen tämä keula kassaamatta ja itse asiassa ei tätäkään jaksoa vielä aloitettu tuolla keulan kassaamisella, vaan pitäisi tosiaan tämä ohjaksen kiikkeryys tästä näin selvittää seuraavaksi. Ja koska meillä on nyt tällä hetkellä tässä hyvin hommat purettuna, niin meillä on hyvin tilaa tehdä se, niin tehdään nyt tässä vaiheessa ennen kuin kasataan tuo keula. Niin tässä tosiaan tässä kaikki kulmat tässä autossa ihan ok. Kaikki sinänsä pitäisi olla, kaikki alusta-osat on uutta ja kaikki on sinänsä millä pitäisi olla ok, että tämä auto kulkee hyvin, mutta se ei vaan kulje, se on vaan todella kiikkeä. Ja minusta ainakin vaikutti tuossa silloin kun tätä tutkin, niin kun painaa tätä keulaa alaspäin, niin tämä rengas kääntyilee tässä näin se jouston mukaan. Eli se olisi bump-steeriä tässä vehkeessä ja mikä vähän vaikuttaa sitä aiheuttaa se tämän kiikkeryyden. Ja se tosiaan todennäköisesti johtuu siitä, koska mulla on tämä E30 keulassa, siellä on E30 se ohjausvaihe ja siinä on itse asiassa taitaa olla, jos käyttäisiin se holokkeja, niin siellä on, ne holokit voi pistää ylös ja alas ja sitten niin se ohjausvaste voi pistää eteen ja taakse sinne. Ja se kun tosiaan on erilainen kuin E30, niin se on todennäköisesti väärässä asennossa siellä ja se ehkä aiheuttaa sen. Niin nyt jos mulla on tarkoituksena semmoinen, että pistetään tähän nappaa vaikka laseri osoittamaan johonkin pahviin tänne ja etsitään sitä ohjausvaiheesta semmoinen asento, millä se nähdään, että se laseri ei niinku kääntele täällä pahvissa täällä kauempana silloin kun tämä rengas liikkuu ylös ja alas. Eli otetaan täältä iskarista jouset pois ja viritellään tähän laseria ja sitten siinä ajokorkeuden paikkeilla liikutellaan tää ylös alas ja etsitään semmonen kohta, millä tuo ohjausvaihe tuolla, milloin se ei kääntyle tämä ohjaus silloin kun se joustaa tuo, niin semmonen pitäisi tehdä. Ja samalla sitten kun joudutaan purkamaan, niin mua on ärsyttänyt kun tässä on tuonne BC:n Extreme-toppi alusta, mua on ärsyttänyt kun se on turha jäykkä tässä autossa, että on se nyt ajellut, mutta en ole sen välittänyt, mutta se on liian jäykkä minun makku ja muutenkin, niin tilasin täältä Suomen PC-maahan tuolta, eli maassa niitä pari kiloa löysemmät jouset tuohon noin, niin sopataan ne samalla paikalle. Mutta harmaan nyt aloitetaan sillä, että aukaistaan iskareita tai jousi pois, että saadaan tämä nyt liikkumaan tästä ylös alas sillä nätisti ja sitten jatketaan sillä lailla. Eli koska tuo viiva on nyt suorassa, niin laserin pitäisi seurata viivaa, jos rengas ei käänny jouston aikana. Kauan sulla on ollut tuo auto nyt? Onko se jonkun aikaa ollut? Häh? Onko se jonkun aikaa ollut? Nyt tulee ajettavaa sitten. No, on se sellainen, mikä on mennyt normaalisti ihan nätisti, vaan kun yrittää luusutella, niin ihan vitu hirviä ajia. Nytpä pumpattaa. Onko tänne epäkässä puustat sinne? Missä? Eessä? Niin. Oo. Se tikkari. Niin. Onko nää käynyt kasterille? Joo. Se on hyvä kun... Mitähän tuo tekee? Monta astetta kääntyy tuo rengas tuossa niinku. Tai eihän se seuraa, kuten näkyy. No, kuten sanoin, niin kokeilin muuttaa ohjausvaihteen kohtaa ja lopulta päädyin siihen, että ohjausvaihteen päällä olleet holkit piti siirtää ohjausvaihteen alle, jotta pump steering sai eliminoitua. Tämä myös tarkoitti, että ohjausteostimen jäähdytyssilmukka ei mahtunut paikalleen ja se päätyy roskiin. Pitää teettää letkun pätkäsen tilalle, mutta nyt tilanne näyttää näin hyvältä. Eli oikein hyvä. Nyt vaan uudet jouset paikalleen.
Tämän jälkeen korjataan katkennut kusiussin letku, että siitä ei tule huomauttamista leimalla. Jonka jälkeen keulan pystyy kasaamaan loppuun. 100 newtonia. Se oli ykkösvaihto. Ei se sitten. Uusi kehitys. Hirveästi tekis meni noin lokarit raapia. Oliko nuo johot alla vai päällä? Minä muistan, että pistän siihen. Rovasti se tältä puolelle lähti. Se on ihan kohta koira, saatana se. Mikä ne saa se? Joo, täällä alkaa olla siinä. Minä saan itse loppuun. Nyt kun se on takanapäin, jatketaan bensajärjestelmän kanssa. Tankin sisäistä pumppua varten hommasin tommosen ruiskuversion pumpun telineen IP:stä halvemman mahdollisen minkä löysin, koska tarvin vain telineen. Joku pumppukin tässä tuli mukana, mutta se ottaa nyt hylkyyn ensimmäisenä. Merkkaan sitten uudelleen Valpron 450 LPH E85 pumpulle paikan
ja tämän jälkeen bensan tason anturi paikalleen, että voi mallailla uuden pumpun asennon. Tämä anturi pitäisi olla 55 litran tankille sopiva, vaikka teline onkin uudemmalle 60 litran tankille, missä on tupla-anturit. Pumppuun mukana tullut letku kiinni. Pumppu sitten klemmareilla telineeseen paikalleen. Sitten vielä johdottineita paikalleen, letkuklemmari tiukalle ja imusukka paikalleen. Minkä jälkeen päästäänkin asentamaan valmiiksi saatu hässäkä paikalleen. Tämä tarkoittaa takapenkin irroitusta ja sen alta paljastuukin luukku, mistä päästään käsiksi bensatankin päälle. No mitä persettä? No. 5 sentin kolikko meidän takapenkin. Äkkiä nyt alkaa kolikota kertymään tuonne penkin. Mystisesti aina ei. Nee. Siinä näkyy meikäläisen moraama kaasarikoneen teline, missä oli vain lähtö bensalle, eli olen siihen lisännyt paluun, mutta se saa nyt poistua tieltä. Ja jos joku ihmettelee, miksi käytän noita kertakäyttöisiä klemmareita, niin ihan vaan lähinnä OEM-luukin vuoksi, joilla Motonetin haapisklemmarilla tulee just semmonen tein itse ja säästen luukki. Ei tämä tankki näytä ollenkaan pahalta. Mikä? Tämä tankki. Ei ole restis. Ei, ihan hyvä. Tuo minäkin haisee ihan hyvälle, eikä tunnu tullut mitään. Kurkka. Tuossa pitää mitään. Ui vittu, putosi jotakin tänne. Hyvän näkö. Eikö ihan hyvä? Mitään mä nyt puotan. Kolikon. Jep, eli auto oli jo seissyt niin kauan, että pelkäisin tankin kärsineen sisältä, koska se oli vain puoleksi täynnä. Mutta ei näkynyt mitään ja E85 tuoksui vielä ihan hyvältä, toisin kuin bensa tekisi noin pitkän ajan jälkeen. No, sit pujotellaan uusi pumpuhässäkä paikalleen. Sovitus on todella tiukka, mutta kyllä se sinne menee juuri ja juuri.
vittu! No, mikä unohtuu yleensä? Kun jotakin asentaa. Niin. Ei, olisiko se tiiviste tuota välistä? Sitten bensan tason anturi. Jos aikaisemmin ihmettelitte miksi se on erillinen, niin koska koko hässäkkä ei kerralla mahdu tuosta mitättömästä aukosta sisään. No niin, sittenpä survasta nämä paikalle, eli tuosta pistetään tuo paluuletku. Oh, perkele. Paluuletku. No niin, ja sitten muuta kuin tämä luukku takaisin paikalleen. No kun se on tehty, niin laitellaanpa letkut auton alta kondikseen. No niin, nyt ollaan täällä auton olla. Mä saan tänne kunnon kameraa mahtumaan, niin koitan täällä puhelimella kuvata. Eli tuolla niin menee konnelle nuo letkut tai putket näkyy. Tulee tuolta suodattimelle ja suodattimen päässä tuossa alla oli aikaisemmin tuo bensapumppu, mutta sillä, että mitä tuota luikurttelee, meni tonne välisalille niitä letkuja, niin noista toinen johto pitää takata tuohon bensasuodattimelle, mikä tulee sitä pumpulta, ja toinen sitten mikä menee sinne takaisin, niin tuohon paluuliskon tulloon pitää yhdistää, mutta nyt katsotaan mikä letku oli tässä oikea ja yhdistellä tämä letku, että ei tällä sen kummempaa tällä auton alla hommaa. No niin, ja siinä päästään vähän yksinkertaisesti, eli sieltä pumputaan nyt, että tulee suodattimelle letku ja menee tuonne koneelle, ja sitten kun ne tulee takaisin tuolta letku ja menee tuonne tankille, eli huomattavasti simppelimpi systeemi, ja vaihan tuohon alle ja käänsi vielä toisinpäin tuo suodattimen, että saa nuo letkut nätimin vejettyä, niin pitäisi toimia tuolla oikein hyvin. Ja noin, ja penkki vielä takassa. Vitusti paljon. No niin. Se on siinä. Sitten ruvetaan tuolta etupäästä säätämään bensajuttuja. Ja tässä nyt kävi sillä, että mulla ei olekaan näitä suuttimia tällä kiskossa enää paikallaan, koska kokeili vielä, että meneekö niistä tavaraa läpi, ja niistä ainakin 3 suutit oli sillä, että ei mennyt mitään läpi, ja mä saan vähän sillä kikkailtua, että niistä menee tavara läpi, mutta sillä, että selvä ero on näiden suuttimille ja tuotossa, eli ne on vähän mitä tässä on kohta 1,5 vuotta olleet käyttämättömänä irtinen suuttimet, mikä täällä oli menossa, niin ne on juminut ja mennyt tukkoon ne suuttimet, niin ne on lähetettävä tuonne suutihuoltoon, niin ja me saadaan näitä systeemejä tähän paikalleen, mutta tämmöisen homman mä näin tässä tein, että tänne taustalle limpasin vaan toiset pultit tänne runnereihin, mihin saa pultaa FlexFuel-anturi, ja tein tästä tämmösen letkun, mikä saa kytkettyä siihen, mennä tuonne bensakiskolle, ja pitää laittaa tämän pikaliitin tolle bensa-tuloletkulle mikä autossa on, ja tällä lailla saatiin nämä FlexFuel-anturi tänne väliin nätisti, niin
tämän teen tähän näin ja tämä tosiaan valaminen voi pultaa tämän paikalle, että tällekin pitää sitä johto vielä vettää tuonne noin. Tämä on nyt semmoisella mallilla tämä näin, että nostetaanpa tämä vaikka paikalleen tänne autoon. Ja joopa se joo, vitut minä jaksa imusarjana pistää paikalle, että alkoi nyt tympimään niin paljon tuo suutihomma, että tää varmaan jättää. Täällä on kaikenlaista on nyt hirviä hässäkän näköinen, mutta silloin vähän mulla kaikki nyt levällään ja sitä puuttuu sieltä täältä kaikkia pientä mitä pitäisi pistää, niin en jaksa enää saa olla siinä, että ei tässä lopuksi kaikki mitä on tässä näin, niin periaatteessa vaan johtojen vetämistä lukottava pitää vaan kaikki pistää läjiä, että ei se nyt pitäisi kauan mennä, mutta se mikä kans vielä tuolla on, niin suomatte, niin ohjaustehostin puuttuu tuohon. Petri-auto otettiin tästä minulta niin viime kesänä ohjaustehostin, koska tämä ei ollut ajossa ja nyt vasta muistin, että sehän niin siellä on vieläkin nyt fiksaamatta, että mulla on toimiva ohjaustehostin siihen, mutta vääränlainen teline ja niitä telineitä tuohon saa, että mä en tiedä pitääkö mä ostaa oikeanlainen ohjaustehostin pumppu vai erilainen teline jostakin hommata vai mikähän niin on siinä. Ja sitten tosiaan piti se jäähytyskierro kattaa tuolta ohjaustehosta pois, niin senkin tilalle pitää teettää tuo hydrauliletku sinne uusi. Että sen saisi patentoitua siitä, mutta mieluummin ohjaukseen ei jätä mitään patentteja väliin. Niin semmoista tähän näin, mutta muuta tämä melkein pitäisi olla, kun lyö läjiä ja vähän vetelee johtoja tuonne noin. Niin ikähän tämä ensi kerralla aika läjäässä. Mutta sitten toki pitää vielä tuo vaihelaatiko käyttää pois, että saa sen fiksattua ja sitten sen peränpompiin mulla on tuossa uudet iskerit, mutta nehän on saatana vaan vartihomma vaihtaa. Että tässä on semmoinen päivä 2 vielä hommaa ainakin semmoista lokkaa, mutta eiköhän se tästä niin ihan hyvällä mallilla tämä siihen näin. Mikä kello olisi vaan kerkeäisi vielä täällä hallilla taas käymään jossakin välissä, niin olisi ihan jees. Mutta jees, se on varmaan tämä eikö lopettava tähän, että saatiin nyt ihan hyvälle mallille kumminkin, että siinä on keula on läjäässä ja bensasysteemit on laitettu ja muuta, niin ihan ok ja siellä on, että ei kai